uransa toisessa liigapelissä. Mikko Virtanen maalintekijänä. Ja tuo siis Jypin yhteen kahteen, eli ei siinä Pilmanille minkäännäköistä ohjuria tullut. Ja näin siis homma 1-2. Virtanen maalintekijä, Kanninen Kalteva siihen syöttäjät. 42-50 on tuon maalin synty. Ehkä aavistuksen edellä Suomella on tavallaan ote, vaikka se häviöllä onkin. Henkinen ote ja Suomo lyö, mutta lyö leväksi. No kyllä, se osuu kuitenkin torjuntaan ja piste Suomelle 8-9. Kavennuspiste. Ja on ihmeessään Daniel Gonzal, vastapuolen passari, joka yrittää heittäytyä pallon tietä pois, mutta...